Mika Ojala, Interin kausi päättyy nyt hopeajuhliin. Nyt kun sitä on hetken ehditty pureskelemaan, niin maistuuko se kenties nyt hieman paremmalta kuin silloin Turun derbyn jälkeen? No totta kai kyllä se nyt vähän paremmalta tuntuu, mutta edelleen niin totta kai kausi siinä mielessä iso pettymys, että mestaruus oli ihan täysin otettavissa ja koko kauden ollaan siitä klubin kanssa oikeastaan kamppailtu, niin onhan se viime metreillä häviäminen, niin ei se hyvältä tunnu kyllä, että ei missään nimessä. Niin, ilmoititkin, että tämä oli nyt viimeinen ottelu CFC Interissä ainakin toistaiseksi. Oliko hieman haikeat fiilikset sitten? No ehdottomasti, mutta fanit otti ihan loistavasti oikeastaan kannusti meitä läpi peliä ja mitä väliä vaikka tulikin turpaan tänään, niin heille todella iso kiitos, että kuinka paljon heitä oli lähtenyt tähän peliin, vaikka sekin tiesi, että periaatteessa kaikki oli jo ratkennut, niin ehdottomasti niin tosi iso kiitos heille. No, mitäs nyt sitten seurasiirtoa ei ole ainakaan julkisuuteen vielä tullut, missä Mika Ojala ensi kaudella jatkaa? No katsotaan, se tulee varmaan aika pian. Sanotaan niin, että kaikki näyttää tosi hyvältä ja ihan viimeistä silausta vaille. Mutta seurasta vielä niin tulee tarkkuutta kohta. Sinut valittiin Veikkausliigan parhaaksi keskikenttäpelaajaksi. Miltä se tuntui toista vuotta putkeen? Ehdottomasti todella hienolta. 2 vuotta putkeen semmoisen saaminen niin on tosi iso kunnia saada se. Ja totta kai niin olen myös siinä mielessä tyytyväinen taas oman kauteen, että pystynyt auttaa tehoilla omaa joukkuetta. Mutta ehdottomasti tosi iso kunnia saada semmoinen toisen kerran peräkkäin. Irakli Sirbiladze, you are the best striker of Veikkausliiga in season 2012. What do you think about it? How do you feel? I am very happy, and I want to say Inter players kiitos and kiitos Inter fans. And we play next year in UEFA. I think it's good, but next year we maybe take gold medals. Maybe. Yes, we need, and we have chance take next year gold medals. Next year score many goals, maybe 20. Maybe 20 goals. 20 goals, yes. Before I say if I score 15 goals, it's okay, but I score now 17 goals and it's good. For me it's good. No mitäs tästä nyt sitten eteenpäin, miten tätä juhlitaan, onko jossain bailuja ja muita? No eiköhän toi Stefan on meille ehkä jotain järkeä, ainakin toivottavasti, että ei tarvitse suoraan kotiin mennä ainakaan sitten. Et varmaan mennään nyt Stadikalle takaisin Turkuun ja syödään siinä ja nautitaan illasta ja varmaan huomenna vielä sitten jotain, ehkä saattaa olla jotain saunatouhuja. Kiinnitin huomioon noita, että olet kasvattanut pikku viikset tuohon nenän alle, missä tämä on? Tää on tämmönen mun ja Kaukon ja Pänän tämmönen pieni veto, se tuli nyt tässä vaiheessa niin oli pakko vielä jättää viikset ainoastaan tähän peliin, niin se oli semmoinen diili, mikä me tehtiin aikaisemmin ja siitä pidettiin kiinni.